Sinulle, joka olet yksinäinen tänä jouluna. Sinulle, joka olet surullinen tänä jouluna. Sinulle, joka ikävöit jotakuta tänä jouluna. Sinulle, joka haaveilet rakkauden täyttämästä juhlasta. Sinulle, joka kaipaat täytettä tyhjältä tuntuvaan sieluusi. Ja sinulle, joka tunnet olevasi yksin. Sinulle, joka olet vailla yhteyttä. Sinäkö olet yksin? Onko se totta? On muita sinun kaltaisiasi, jotka myös samalla tavalla kaipaavat sinun luoksesi, kuin sinäkin kaipaat heidän luokseen. Muista, että sinä et ole yksin, vaan sinä olet yhteydessä. Ensin itseesi, sitten toiseen ihmiseen, jumalalliseen. Sinä et ole koskaan yksin. Et nyt, etkä koskaan. Sinun kanssasi ovat suuret voimat. Suojelusenkelisi on lähellä ja voit tuntea hänen kosketuksensa tänään. Hän ottaa sinut siipiensä suojaan ja lohduttaa sinua. Sinäkö olet yksin? Onko se totta? Tiedäthän, mistä sinun surusi tulee. Kun ymmärrät sen, huomaat, ettei ehkä ole hassumpaa olla surullinen. Nimittäin, rakas ystävä, se on alku. Se on myös rakkauden alku, sillä sinä tunnistat itsessäsi jotain, minkä puute aiheuttaa surun. Tunnistat ikävän. Se tarkoittaa, että sinä rakastit ja rakkaus on aina lahja. Tunnistat toteutumattoman toiveen. Ja näin tunnistat surun avulla vielä toteutumattoman kohtalosi, sillä toive ei olisi sinun sydämessäsi, ellei universumin luoja itse olisi sitä tarkoituksella sinne laittanut. On aika luottaa universumiin, on aika uskoa itsesi, on aika hengittää, antautua ja päästää irti siitä, mikä ei toteutunut sinun tavallasi, sillä jos annat elämälle uuden mahdollisuuden, se antaa myös sinulle vastavuoroisesti uuden mahdollisuuden johonkin parempaan, johonkin suurempaan, johonkin kauniiseen, johonkin elämisen arvoiseen. Sinäkö olet yksin, onko se totta? Rakas ystävä, ota puhdistava suru vastaan, sillä se tuo sinulle uutisen. Kuuntele, sitä kautta otat ensimmäisen askeleen. Yhteyden itseesi, omiin tunteisiisi, jumalalliseen. Lohduttomuudelle ei ole sijaa, sillä sinua ympäröivät enkelit, niin elossa olevat maan päällä kävelevät, kuin taivaallisen valtakunnan näkymättömät enkelit. Vuosi on pian ohi, mutta uusi tulee. Tee siitä uuden elämäsi vuosi. Ja joulu on pian ohi, päivä muiden joukossa. Mutta ei häviön päivä, vaan voiton päivä, jolloin sinä löysit taas itsesi, tai vain palasen itsestäsi, jonka olit kadottanut. Ja se on kuin arvokkain aarre. Sinä ihastelet sitä ja haluat pian jakaa sellaisen kauneuden muidenkin kanssa. Sillä sinä olet eheä, kokonainen, pyhä. Ja sinä et ole yksin. Rakas ystävä, meillä on aina toisemme sydämissämme. Me olemme aina yhteydessä, yhdessä. Sielutasolla iankaikkisesti.